No niin, tervehdys kaikille. Elikkä ihan vaan ruokitaan nämä meikäläisen kalat kuukaas nytte. Aloita! Ruoka! Tuota moikkaamaan YouTubea. Ota, ruoka. Ruokatuotetta tulee. Niin, purkki. Onko purkki tuttu? Onko se tuttu se purkki? Taitaa olla. Tänään ei vissi olla niin nälkäisiä kuin yleensä ollaan. Hei, tuus purkkiin moikkaa. Onko se purkki tuttu? Purkista. Osallistuuko kaikki syömiseen? Kaikilla ei ole nälkä. Onko isot tullut syömään? Tuleeko ne isot syömään? Ei tiedä, mutustelee. Missä sinirihmakala on? Siellä se on. Tulit syömään. Hyvä. Ja Monnisille kans. Minä kohta merimakkaralla taas se ruokintaoperaatiota harrastamaan. Joo, heidän ateriointi on siinä sitten. Mutustella vielä ja... Sitten mennään merimakkara-altaaseen. No niin, se olisi vissiin kuulkaas ruokinta käyntiin. Ottaako joku? Ottaisiko joku vähän se? Hallota, purkki tuli. Purkista tulee. Tuleeko pikkutyttö kanssa syömään vähän se kasvat sitten? Pikku sinirihmakala tyttö tulee. Nonni, alkakaas popsia. Noikkää kultakalat kans. Putoa osansa. Merimakkaroita tulee syömään. Oho, kuvataas vähän merimakkaroiden touhua. Oho. Merimakkarat tuli. Merimakkara tuli syömään. Monnisille kanssa. Joo. Ja merimakkara painaa siellä eteenpäin. Joo. Oho. Mä keksin. Ettei tehdä niin paljon videoita, niin soitetaan vielä tämän videon päätteeksi. My heart will go on. Niin onko siellä vatsat täynnä?
Mennään vähän soittaa pianoa. No niin, ja sit soitetaan vähän se tähän videon päätteeksi vielä semmonen kiva kalojen ruokintavideo ja pianovideo. Se meni vähän taas ehkä vähän pieleen hiukan, mutta sitten voitaisiin soittaa vielä se noiduttu huilu tähän. Intiaanitanssi on noiduttu huilu, mä soitan ne vielä tähän päätteeksi. Thank you.
siinä on niitä mun suosikkeja, niin sit onkin mitä mä tykkään soitella. Niin. Pakko vielä soittaa My Heart Will Go On.
semmonen. Kiitos tämmöisestäkin videosta kaikille. Kaikkea hyvää. Tuttu tapa, kaikkea hyvää kaikille.